Viides lähtö on toinen tuota 64 kohderyhmä kylmäverisille 2100 metriä. Tämä viides lähtö se ajetaan käsiohjelman mukaisena. Loppu femme, toto 64 fyrans andra avdelin, din loppuun kalpuuden kahden startvuotuisen 100 metriä, loppuun tjörs programmeelik. Lähtöt on liikkeellä starttiina matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 2 mopo Heikki suosikki vauhdilla liikkeelle, samoin 7 Unnan tähtikirjoituksen laukkaa 8 Ukkosen Jymy ja Unnan tähti pääsee puikkaamaan johtavan kantaan. Näin 1 Merran Petra tulee sisärataa kolmantena, 3 Adventure taivaltaa toista rataa ensimmäisenä, sitä kertaa 3. 4 Hymy Virne, joka on kakkossuosikki, 11 Nukarols on toisella radalla seuraavana. Hylätty 8 Ukkosen Jymy, pitkä laukka, hylätty 8 Ukkosen Jymy. Mennään ensimmäistä kertaa takasuoraan ja 2 mopo Heikki 4 Hymyn Virne rintarinnan ja tälle kaksikolle avauspuolikas toisessa toto 64 kohteessa 22,5. Hyvää vauhtia on pidetty ja Hymyn Virnekin taivallisi tuon kurvin kolmatta, joten sen reaalivauhti on paljon kovempaa, 1,5 kerrosta matkaa maaliin. 7 Unnan tähti on johtavan takana, toisessa ulkona 3 Adventure, 3 ulkona 11 Nuka Rolls, sisärataa 3. 1 Merran Petra, sitten 10 metriä rakoa 5 Tuli Pallo, jota seuraa toista rataa 9 MA piste. Sen takana on 6 Hurja Harja. Kärki on kartumassa etu suoralle. Hurja Harjan sisäpuolella 10 Mattilan Miina ja 12 Seeking taivaltaa porukan hänillä sisärataa pitkin. 2 mopo Heikki 4 Hyvyn Virne tulevat tämän rintarinnan etu suoraan ja tälle kaksikolle 1000 metriä mennään aikaan 25.5. 2.9 toinen puolikas, mutta hyvää vauhtia mentiin ensimmäinen kierros. Viimeinen kierros koittaa. 7 Unnan tähti seuraa johtavaa. 3 Adventure toisessa ulkona. 1 Merran Petra, 11 Nukarols on kolmas pari. Sitten toista rataa 4.5 Tuli Pallo, sitä seuraa 9 MA piste, kun tallikarteesta on 8,5 metriä matkaa maaliin, sisärataa 4.10 Mattila Miina, 5.12 Seeking ja toista rataa viimeisenä 6 Hurja Harja. Nyt suunnistaa kirin 3.49 MA piste, kun kärjellä on runsaat 700 metriä matkaa maaliin. 2 mopo Heikki johtaa sen rinnalla 4 Hymyn Virne, 7 Unnan tähti on johtavan takana, toisessa ulkona seuraamisvaikeuksissa 3 Adventure ja kolmas puolikas. Se mennään aikaan 26,5. Kärki 2 alkaa repiä eroa muihin. 2 mopo Heikki, 4 Hymyn Virne etenee rinta rinnan, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy. 11 Nuka Rolls tulee hyvin kolmatta, sitä seuraa kirissä 5 Tulipallo, tämän takana 6 Hurja Harja ja näitä kiertää 4.9 MA piste, mutta kärki kaksikko on karannut 20 metriä muilta. 2 mopo Heikki 4 Hymyn Virne rinta rinnan, niillä 300 metriä matkaa maaliin, muilla paljon enemmän ja kaarrutaan loppusuoralle. 2 mopo Heikki on johtanut koko matkan alun, kiersi kolmatta ja eteni johtavan rinnalle 4 Hymyn Virne ja on haastanut koko matkan. Edelleen rinta rinnan tullaan, muut ovat jääneet maisemaan. 2 mopo Heikki lyö läskiksi niin sanotusti ja 4 Hymyn Virne siirtyy kärkeen ja on saman tien selkeä ykkönen. 2 mopo Heikki on kakkosena ja kestää kakkoseksi, 3. 5 Tuli Pallo, 1. 4 Hymyn Virne. Viimeiset 500 metriä, 25.0, sista femmunda meter 25.0. Seuraavan lähdön 6 esittelyyn 9 minuuttia. Niin minuuttia Tilde Vilering lopseks. Lähdön 5 voittajaksi vahvistetaan numero 4 Hymyn Virne, 25.8 voittoaika.
Tero Mäenpää, mitä sanot Hymyvirneen tämän päivän esityksestä? No kyllä hevonen oli hyvä, että kuolemalta kuitenkin karkas vielä, että oli tosi hyvä. Kuka siinä päätti vauhdin? Olitko se sinä vai oliko se hevonen? No mä vähän alussa kävin kyselemässä, että olisi kokeilla paikkaa, mutta Teemu oli niin päättävä sen näköinen minä, että mulla on sama ajellaan vaikka kuolemasta. Miten helposti? Tai missä kohtaa tuntuu, että saatte ottaa? No suora alussa. Jäikö vielä minkä verran varoja? No se on vaikea sanoa, mutta jos tämmöisenä jatkaa, niin kyllä tästä tulee ja kehittyy vielä hyvä hevonen. Niin, isä Turo Myrsky on sinulle myös tuttu. Onko tässä jotain samaa kuin siinä? No kyllä tämä on semmoinen lunkikaveri, että ei tämä ressaa liikoja, että isä Ori on samanlainen, että ei ressaa, mutta sitten kun lähdetään viivalle, niin sitten rupeaa tapahtumaan. Tuleeko tästä, sanotaan, edes lähelle yhtä hyvä hevonen kuin isästä? No siihen on tosi pitkä matka, että se meni 20 kuitenkin, oli kuin kuskisassa, mutta toivotaan. Onnitellut tästä. Kiitos. Lähdö 5, voiton vie numero 4, Hymyn Virne. Jarmo Hänninen on Hymyn Virneen kasvattaja. Hefner Talli Kuopiosta omistaa, Veera Valman hoitaa ja Tero E. Mäenpää valmentaa ja ohjasti voiton. 25.8 ajalla tuli voittoja. Tämä on Hymyn Virneelle kauden toinen voitto kauden toiseen starttiin. Lämpimät onnittelut. Voittajaa seremoniapaikalla onnittelemassa Leppävaarassa toimiva IT-yritys Aditro. Esittely 4 minuuttia. Defilering om 4 minuutter. Lähdö 5. Vahvistettu tulojärjestys on 4-2-5. Fyra, två, fem. Ordningsföljden i mål. Esittelyyn 3 minuuttia. Defileering om 3 minuutter. Toto tulos 5. lähdöstä.
Voittajakerroin 3.35, sijakertoimet 1.65, 1.70 ja 12.08. Kaksarikerroin 4.33. Lähdön vaihto 21 466 euroa. Ja tietoja Toto 64:sta. Toisen kohteen voittaja 4 Hymy Virne oli kakkossuosikki. 30,2 olivat sillä peliprosentit ja rivinarvo kahden kohteen jälkeen 13 euroa 83 senttiä. Esittelyyn 2 minuuttia. Defileering omat vuo minuuttar. Otot resultaat lop 5, Vinnarods 3, 35, Spel på plats 1, 65, 1, 70 och 12, 08, Tvilling 4, 33. Esittelyyn 1 minuutti. Defileering oma en minuut. Esittelyyn voi saapua 6. lähtö.